Tänään, kun mä olin pelaamassa Pupen kanssa ihan rauhassa vaan Fortnitea, yhtäkkiä tällainen juttu kävi. Katsokaa ja kertokaa kommenteista, mitä mieltä olette tästä. Ammuitko sä juuri? Missä ne on? Markka! No siinä! Tuo third partita? Miten mä nyt sinua kärrään tässä tilanteessa, kun mua third partitaan kohta tuolta? Okei. Vinonoina! Mistä sä tulet sieltä third partiimaan minua? Mä en jaksa kun ne tulee third partiimaan 7 eri vehkeellä! Oisin saanut toi, jos tuosta third party 35-vuotiaasta muksua! 35-vuotiaat muksut pitäis kyllä oikeesti niin. Siis mitä mä olin sanomassa? Mä en halua saada bännejä. Niin siis joo.